Tässä on viikon peruslenkki alkaa näin. Joo. Ensin odotetaan ja kuunnellaan, ettei tule autoja. Okei, ja sitten mennään tien yli reippaasti kaikki. No niin, hyvä. Mene. Joo. Sitten mettään kanssa kaikki. Joo, hop. No niin, mennään. Tornado, tulepa. Hyvä, sinne kaikki. Hyvä. Hyvä, Nelli. Odottakaa sitten. Diesel. Nelli. Tule tänne, tule. Hyvä tyttö. Tule. Hyvä tyttö. Oi. Saaraa. Joo, tornado. Hyvä tornado.